Sitten katsotaan tämmöinen kaasarihomma. Eli ongelmallinen 40 kolmepyttynen Yamaha nelitahti. Kaasariversio. Näissähän on sitä ongelmaa, että kiihdytyksessä niin nämä ei oikein pelaa, meinaa tukehtua, ei saa ainetta. Johtuen niistä saastehommista, täällä on aivan liian pienet suuttimet vakiona, niin katsotaan kuinka se fiksataan se homma. Otamme kaasarit näin. Ja sitten me menemme tuonne pöydälle ja avaamme ne, tarkistamme mitkä tyhjäkäyntipuolen suuttimet näissä kaasareissa. Let's go! Siinä ne nyt on. Kaasuttimet. Mä esivalmistelin, voin kertoa mitä tähän hommaan tarvitaan. 10 millin jonkunnäköinen työkalu, siis mutteriin, että saa auki, ristipää meisselin, pihdit, piip piip, ehkä ruuvimeisselin, tavallisen. Tää on mun säätömeisseli. No sitä nyt joo tarvitaan, mä kerron nyt vaan, että mitä tarvii tehdä, että päästään käsiksi näin. Ja tota niin, se ongelmahan on nyt sitten tämä tyhjäkäyntipuolen suutin. Niin mennään nämä vehkeet nyt läpi ja katsotaan, kuinka tämä homma menee, mitä pitää tehdä, mistä te saatte ne osat ja kuinka ne sinne vaihdetaan. Sitten katsotaan pöydän pintaa. Eli siinä on nyt kaasarit, sieltä on irrotettu imuvaimennin. Ja tommonen välilevylaippa tuolta, tuolta puolen, pitkillä pulteilla, lyhyillä on tuo imuvaimennin, niin sitten tämä purkautuu tällä. Eli ei tarvitse ottaa sokkaa irti. Mahdollisimman vähän puratte, niin aina parempi tässä kohtaa. Ja prikka ja muutama sokka on täällä tässä linkkitangossa. Tämä tarvii ottaa pois, että me saadaan nämä kaasarit purettua. Tuolla on sellainen kuukuna tuolla viimeisessä, ei tule helposti pois, voi jättää siihen. Nytten ne on niin kuin vapautettu nämä kaasarit, niin me pystytään nyt pyörittelemään näitä sillä tavalla, että me päästään irrottamaan nämä kohokammiot näistä jokaisesta. Siellä on vähän bensaakin mulla vielä. Mä tämän yhden jo avasin, että mä sain ton suuttimen tuohon näkösälle. Noin. Se oli vaan siinä tollaite. Se on neljällä ristipääruuvilla. Ja sit siellä on tämmönen kumitulppa täällä tyhjäkäyntipuolen suuttimen päällä. Eli polttoaine menee ton pääsuuttimen kautta tonne suuttimelle. Sen kanavan kautta kiertää. Ja tuolla reijässä on tämmöisellä tavallisella ruuvilla oleva suutin kierteillä. Joskus voi olla kireessä, että totta kai hyvä meisseli ja napakasti auki kiinni siis siitä ruuvista tästä. Tämä on 38. Ja tässä pöydällä minulla on Yamahan alkuperäisiä suuttimia haettu KX Center Tampere. Ja nämä on 40 numerolla varustettuja, eli pikkusen isompia. Tässä on nyt se syyllinen, miksi nämä vehkeet ei toimi. Eli päästöjen takia sinne on laitettu niin pienet suuttimet kuin mahdollista, että saadaan se johonkin päästöihin, johonkin arvoihin tämä kone. Ja se on niin rajoilla, että se ei tahdo oikein toimia. Varsinkin kun on vähän viileämpää, niin kuin meillä Suomessa aina on, niin sehän on laihalla vähän se kone koko aika alapäästään. Ja se on semmoinen, että kun antaa kaasua, niin se meinaa sammua. Joutuu sellainen rauhallisesti kiihdyttelemään. Niin tällä suuttimen vaihdolla nyt korjataan tämä asia. Tämän voi myös tehdä niin, että tilaa ostaa jostain suutinporasarjan ja poraa näitä itse vähän isommaksi näitä suuttimia. Se on se toinen vaihtoehto. Niin. Ja tämä helpompi vaihtoehto ostaa ne tuolta kaupasta ja vaihtaa ne sinne sitten. Eli yksi kaasari kerrallaan auki. Samalla kun avaatte tämän, niin tarkistatte, että siellä on kaikki puhdasta ja ehjää ja siistiä ja kivaa ja kaikkea. Sinne suutin paikalleen. Noin. Ja napakasti hyvällä meisselillä
ei hullun kireeseen, se riittää noin. Sitten tämä kumitulppa, tämä pitää olla siellä. Jos jätä pois, niin ei toimi. Noin. Ja sitten tästä muljutellaan, niin saa seuraavan kaasarin tuohon ja sama juttu sinne ja sitten kolmas. Sitten kasaan ja pistetään ne tuonne koneeseen kiinni. Ja mennään sen kanssa vaikka tuohon rantsuun, mennään kattoon, että se varmaan pelaa. Mä otan säätövehkeen mukaan. Tää oli siitä mielenkiintoinen vehje, tämä kone. Vaikkei nyt, olikohan tää 0, peräti 0,8, en muista. Pistän sinne, että minkä vuotinen kone, mikä malli. F40, joku fetti vai petti vai tetti, joku semmonen. Niin täällä on synkkauksissa, näytän tuohon. Niin sinettimaalit paikallaan näyttäisi olevan, mutta katsotaan synkakki siitä mittarilla sitten kuntoon. Mutta mä kasaan nää nyt ja vaihdan suuttimet ja sitten tonne ja mennään koittamaan, että kuinka se toimii, mitenkä se muuttuu. Te tiedätte kyllä, mä voin pistää siihen linkin siitä videosta, kun tämmönen samanlainen kone, mihin tehtiin iso huolto, niin siinä oli sitä samaa ongelmaa. Ja mä yritin sen säätämällä saada niin hyväksi kuin mahdollista. Ihan perfektiä siitä ei saa. Ja se oli varhain keväällä, oli kylmä vesi ja kaikki. Mutta joo, mennään tällä. No niin, tässä ne on taas. Ja jotka ketkä katsoitte ne. Sen video, kun mä olin siellä, sen pusterin ja tämän jammun kanssa ja säätelin sitä tuolla järvellä. Ei toimi. Niin kuin pitää. Ei sitten perkeleelläkään. Nyt on mennyt tupakkia ja varapäreitä muutamat. Ja nyt on ollut aika mystisiä muutama laitettaa semmosia, että ei meinaa tulla mitään tästä hommasta. Mutta minä sitten Nikke Nakkertonina, tiedätte sen etsivä salapoliisin. Joo, niin kiihdytyspumput on kyseisissä kaasuttimissa. Täällä on tämmöiset pillit näissä jokaisessa täällä, tuolla, tuolla. Näytämme niistä kyllä sitten likipitäen kuvaa. Niin. Kun painaa kaasua, täällä on nyt bensiiniä kaikki täynnä kohokammiot, niin keskimmäinen heruttaa sellainen niin kuin lypsäisi jotain, en tiedä. Niin ihan pienen tipan antaa. Ei toimi. Kaksi vaihtoehtoa. Joko ne on kaikki rikki, taikka sit siellä on vaan pillit tukossa, että sieltä ei tule sitä. Kiihdytyspumput on jokaisessa kaasuttajassa täällä. Ja kun painaa kaasua, niin toi mäntä painaa siellä ja se on tuolla, toi on tuo kohokammiossa toi itse pumppu ja sieltä tulee kanavat tuohon pilliin ja sen pitäisi pruitata sieltä aina kun painetaan kaasua. Tuosta pillistä pitäisi tulla polttoainetta suihkuten. Ei pruittaa. Ja sen takia tämä ei nyt toiminut niin kuin tämän piti. Mä koitin säätää sitä, että mä rikastan vielä sitä seosta sieltä tyhjäkäyntipuolelta, että se jaksaisi lähteä reippaasti siihen kiihdytykseen. Ei. Ei onnistunut. Siksi nämä on nyt tässä. Minä puran nää nyt, katson ne, mikä niitä vaivaa, onko ne vaan tukossa vai voiko olla, että on kaikki mennyt rikki jotenkin. Voihan sekin tietysti olla mahdollista, että niissä on joku 16 000 käyttökertaa ja sitten ne laukee joku tiivistä. En tiedä. Mutta ei ole ihan just tullut tämmöistäkään vastaan, ettei niinku toimi yksikään. Mutta kun minä saan tämän tästä nyt, niin minä kerron sitten enemmän tästä asiasta. Että mitenkä se rupesi toimimaan. Ja täällä on nyt turvannut yksi tiivistekin jo. Se on saanut bensiiniä varmaan sen verran, että ei mene paikalleen enää O-rengas. Mutta joo. Mennään käymään tällä sitten ajan, kun mä saan nää nyt tehtyä, niin mä kerron sitten vielä, mitä on kaikkea tehty, että sää vehje on ruvennut toimimaan. Mennään tällä tavalla.